Huomenta aamukatsauksen lukijat Inderesin kuulijat. Tervetuloa oikein piirtein tiistai-aamuun. Tässä mulla istuu vieressä meidän pääanalyytikko Sauli Vilén. Hyvää huomenta. Puhutaan ihan just Titaniumista, mutta sitä ennen mä haluan kiittää vielä. Meillä oli eilen nuoret osakesäästäjät vierailulla täällä, käyvät yritysvierailulla. Puhuttiin, mitä on analyytikon päivä. Sauli piti hienon markkinakatsauksen heille ja heiltä tuli tosi hyviä kysymyksiä. Saatiin tosi hyviä kysymyksiä läpi illan. Kiitos kaikille ja osa tuli vielä tästä toimistollekin katsoa, minkälaiset huudit meillä on täällä, missä tehdään töitä. Mutta tosiaan iso kiitos eilisestä vierailusta vielä. Yes, kiitoksia. Oli hauskaa. Joo. Haluan vielä mainita, Titaniumia voi seurata meidän palvelussa. Ne, jotka ette vielä tiedä, niin saatte kaikki analyytikon kommentit, pörssitiedotteet. Siellä näkyy sun kaikki lähivuosien ennusteet, ainakin itseäni kiinnostaisin, jos omistaisin. Näin päin pois. Eli kun menette inderes.fi, kirjoitte vaan hakukenttään Titanium, niin sieltä löytyy. Mutta mennään Sauli tähän itse asiaan. Lienee, me ollaan puhuttu niin paljon, että kaikki varmaan toivottavasti jo tietää, että se on varainhoito talon käytännössä, mutta mä haluaisin ekaksi kysyä, miksi sä lähdet vähennä puolella tähän? Mä lähdin vähennä suosituksen, kun se eilinen kurssinousu oli niin voimakas ja se korjasi sen listautumisen salleariarvostuksen. Yksinkertaisesti ennen listautumista niin me arvioitiin, että meidän se yhtiön käypäarvo on toi noin 7 € osake. Ja se listautumishinta oli aika selvästi alle sen, niin kuin sanottiin silloin, sanottiin, että se listautumishinta on meidän mielestä houkutteleva, koska se oli alle sen meidän käyvän arvon. Ja nyt se eilen parkkeeras aika itse asiassa nätisti siihen meidän alkuperäiseen arvioon, niin se on luonnollisesti, ei tässä välissä ole muutettu näkemystämme yhtiön käyvästä arvosta. Se ei muuttunut yön yli mihinkään. Ihan niin kuin ymmärrettävistä syistä. Niin nyt se osake on nyt aika neutraalisti hinnoiteltu. Se hinnoittelee niin kuin niitä riskejä ja mahdollisuuksia aika hyvin mun mielestä siinä mielessä. Tosta itse asiassa olisi hyvä jatkaa, koska ilmeisesti Antti onnistui seuraa hyvin, että moni ihminen sai juuri sen verran osakkeita suunnilleen kuin halusikin, niin moni varmaan miettii nyt, mitä oikeasti ne riskit ja mahikset on. Niin jos aloitetaan niistä mahdollisuuksista ja sitten puhutaan riskeistä, koska ne on aina läsnä. Mitä nämä mahdollisuudet tämän yhtiöllä? No, suurin mahdollisuus kautta suurin ajuri tuolle osakkeelle on totta kai se hoivarahasto edelleen. Joo. Sehän on siis Se on valtaosan yhtiön tuloksesta tuo, ja se on yksi finanssisektorin viime vuosien kannattavimmista tuotteista, mitä tässä kaupungissa on tehty. Se on ihan huikea tuote managerin kannalta. Ja sen kasvu on ihan keskeinen ajuri. Siinä on hyvät prospektit kasvaa. Käytännössä mitä se vaatii on se, että korkomarkkina ei ihan dramaattisesti muutu tässä. Korot ei nouse, koska silloin se hoivakiinteistöjen se kiinnostus todennäköisesti se todennäköisesti jos korot nousisi voimakkaasti, niin olisi isompiakin ongelmia maailmassa. Ja mahdollisesti näin, mutta se on se ykkösajuri ja se on sinänsä aika, mä olen aika luottavan, että se toteutuu. Meidän näkemys hoivakiinteistömarkkinaan on aika positiivinen, siinä on hyvät ajurit taustalla. Sitten se oikeastaan toinen iso juttu on uudet tuotteet. Heillä on nyt se asuntorahasto, me ei ole siihen mikään fani, me nähdään, että asuntorahastoissa ne bileet on vähän niin kuin loppupuolella, että siellä ei tavallaan. Mutta se, että he on indikoinut, minusta viime välistä on luettavasti, että heillä on suunnitteilla uusia tuotteita. Ja se tavallaan, että jos he onnistuisivat tuomaan uusia tuotteita tässä samaan aikaan, kun sitä hoivaa ajetaan ylös, ne uudet tuotteet pienentäisivät yhtiön riskiprofiili ihan selvästi. Heillä on sinänsä hyvä trakki näyttää niin kuin laadukkaiden tuotteiden tekemisestä. Jos he niitä pystyy tekemään, niin firman riskiprofiili laskee ja samaan aikaan tuottotasot nousee. Eli siitä tulee tupla vipu itse asiassa siihen osakkeeseen siinä mielessä. Arvostuskertoimet nousee, samaan aikaan tietysti osakekohtainen tulos, jolloin tosi hyvä vipu ylöspäin niin olisi. Se on ehkä niin kuin tärkeä huomioida, että se arvostus, sehän näyttää halvalta se arvostus. Joo. Se PE on ensi vuodelle 10,5. Se tuntuu tosi halvalta, mutta siis ottaen huomioon, että sä oot tosiaan yhdestä tuotteesta riippuvainen, sulla on, sä oot yksittäisestä henkilöstä aika riippuvainen, sä oot yksittäisestä markkinasta riippuvainen, niin, ja sit plus, että sun sitä tuloksesta vielä, niin sulla tulee kertaluontoisiksi tulkittavista tuotoista jonkinlainen osuus kuitenkin, sulla tulee transaktiopalkkiosta tuottosidonnaisista, ja sen takia sen arvostuksen kuuluukin olla suunnilleen tuolla tasolla. Tätä ei pidä hinnoitella tässä vaiheessa vielä millään PE15 niin keskeisiä jotain verrokkeja. Sitä virhettä sijoittajat ei missään nimessä saa tässä mennä tekemään, mutta puhutaan mahdollisuuksista, niin pari-kolme vuotta eteenpäin yhtiö pystyisi launchaamaan sanotaan yksi uusi, oikeasti hyvin kannattava tuote vuodessa, hoiva jatkaa kasvuaan. Samaan aikaan he rekrytoi lisää porukkaa, pienentää henkilöstöriskejä, pystyisi pienentämään riskejä heidän jakelijoista. Niin sitä osaketta voitaisiin alkaa hinnoitella itse asiassa jollain PE14 työlukuna. Joo. Eli siinä olisi ihan
merkittävää niin kuin nousuvaraa kertoimissa siinä mielessä. Sen takia niin nämä on mun mielestä keskeistä mahdollisuutta, mitä, siinä, mitä niin kuin itse ainakin tällä hetkellä seuraan. Eli miten hoiva kehittyy ja miten yhtiö onnistuu tuomaan uusia tuotteita markkinoille. Aivan, eli näissä pitää olla siis fokus lähivuosina. Näitä monia käsiteltiin myös Roastissa, joka oli tuota viime viikolla. Kannattaa myös katsoa Inderes TV:ssä. Tähän ihan loppuun vielä. Ei, kun puhutaan tästä sektorista, niin on vaikea olla kysymättä aina tästä konsolidaatiosta. Mutta nyt yhtiöllähän on kassa aivan täynnä rahaa, ylikapitalisoitunut, niin kuin olet sanonut. Niin, lähteekö tämä firma shoppailemaan kohta vai miten näyttämään? Mä en edelleen, siis on periaatteessa mahdollisesti jotain ostas, mutta fakta on se, että se on aika hankalaa tällä alalla, varsinkin niin kuin Titaniumin, niillä on niin pieni organisaatio, niin jos sä ostaisit väkisinkin melkein itseäsi isomman henkilöstömäärällisesti ja se on kulttuurillisesti todella vaikea se integraatio. Sitten jos sä haluaisit ostaa yksittäisiä kiinnostavia tuotteita, niitä ei niitä oikein tarjolla, niin mitä on tarjolla ihan sikakalliita. Totta kai. Niin mä en usko, että he siihen osallistuu. Mä uskon, että heidän kassan käyttö on sitten purkaa sitä asteittain lisäosinkojen muodossa todennäköisesti, koska ei heillä ole mitään järkeä ottaa enempää rahaa sisään. Heillä on nyt jo sitä liikaa, niin kuin sanoit. Mutta toisinpäin käännettynä, niin kyllä joku voisi ostaa Titaniumia. Kyllä Titaniumilla on siis semmoinen toimija, kenellä ei ole vielä exposurea tuonne niin pääomarahastoihin. Titaniumilla olisi tarjota sinne tuo hoivarahasto, asuntorahaston niin hyvässä vaiheessa oleva startti. Yep. Sitä asuntorahastosta voi olla montaa mieltä, mutta siinäkin on ihan prospektit tehdä ihan tuottava tuote. Joku semmoinen toimija, joka on vähän näistä juhlista myöhässä, olisi kiinnostunut tulemaan sinne vielä joku isompi toimija. Jotkut tietyt isommat pankit voisi olla ehkä kiinnostuneita esimerkiksi, että kyllä he sinänsä, sitten se tulee hintalapusta totta kai kiinni ja näin, mutta kyllä se, niin he on sinänsä mun mielestä he on niin kuin hyvinkin potentiaalinen. Se markkina-arvo ei kuitenkaan niin iso, ettei sitä, niin kuin, ettei sitä kukaan niin voisi. Kaavakysyssä ei ole niin hirveän iso. Esimerkiksi jos haluaisit näitä niin kuin hoivatuotteita mieltä tai EQ:ta, niin se markkina-arvo on niin paljon, että aika harvalla on oikeasti näe sen 300-400 miljoonan välin varaa maksaa siitä. Mutta siinä mielessä ehdottomasti potentiaalinen ostokohde eli on. Sekin kortti tästä löytyy. Kiitos Sauli, nyt mä päästän sut toisiin töihin. Hyviä kommentteja Titaniumista vielä viimeistellen. Tosiaan haluan vielä muistuttaa Inderes Free-käyttäjänä, niin, joka on helppo hankkia käyttikset, niin pystyy seuraamaan titaniumiinderes.fi. Käykää sieltä katsomassa. Yhtiöhän on saanut 5000 omistajaa, joten odotamme vähintään 5000 seuraajaa yhtiöltä suorastaan. Mutta käydään me muihin töihin. Toivotaan kaikille oikein hyvää päivänjatkoa ja muikeeta päivää. Kiitoksia.